Hyvä vapaa. Kuole nyt vittu! Mitä nää kurvia? No aloita! Miksi sä kysyt semmoista? Se on ihan vitun tyhmä kysymys. Aika ei. Se on vitun tyhmä ite se äsken. No se oli ihan vitun tyhmä kysymys. No kuule nyt vitun tyhmä herra vitun 93, se tuli meidän kokea se vitun nääkäri. Se oli silti ihan vitun tyhmä kysymys. No vittu ei mua kiinnosta, eikö se tyhmä kysymys, se tuli meidän kokeeseen. Sitä ei enää kysytä kertaakaan teidän elämässänne. Se oli viisas kysymys, se oli kokea. Vittu mun lähti mun ohjaaja, vittu! Mä hävin mun ohjaimen takia. Vittu mä tätä paska siinä. Miksei mikään vittu voi toimii? Vittu mä haluan reissaa näitä vitun kisoi vittu. Siis tää on kääpi oikeesti. 5 vitun kymppiä eikä tää paska toimi. Vittu mä heitän tätä peliä. Mä vittu vannoin mä heitän tätä peliä. Vituttaa miten Miksu pelaa. Ja kun se vittu ei tajuis mistään mitään. No vittu kun mä menin kyykys. Sä olit viime kerran vittu sain. Joo mä poppasin! Tolppa, -8. Mikä vittu? Ai sinä tyyppi, voi vittu! Miksi kämpää tossa? Mut toi helikopteri ois ihan jees, jos sais vähän ampua. Pidä se mä tiedän, vittu mä kai tarvii. Mä kai tarvii, kun se vaan tuhoaa mua. Ei siinä varmaan paljon. Ei mä kiinni, että se kohsus siellä. Yksi läski vähemmän. Nois. Kiitti avusta. Hyvä kun osut siihen, se on hyvin verbi. Hienosti osuttu taas. Joo. Tää oli taas niinku hyvä, että sä osut siihen helikopterin päijees. No joo, mutta mitä vittu nää mut vittu! I'll ditch the truck. Joo, ei vittu ketään kiinnosta vittu neekeri. Ei vaan kokonaisen 7 luo. No joo, vittu hieno. Mitä sä? Veitsari Ui! Stuntti.